No nyt olisi kaupan tämmönen Polarixen Sportman 570 60 2 rekisteröity traktori. Tää on 2017 malli, yhdellä omistajalla vaan ollut. Hyvät varusteet, tehokkaat lisävalot taakse. Sitten on karjapuskuri Polaris alkuperäinen ja sitten on Polarixen alkuperäinen 1100 kilon vinssi. Asiallisessa kunnossa oleva laite. Tästähän löytyy aito Polaris neliveto, lukko myös edessä, 100% erillisjousitus. Ja tää on tää Sportman 570. Todella suosittu ja tykätty malli. Ei mitään, lähdetäänpäs koeajolle. Hyvin lähti käyntiin, nätisti käy. Kulkee eteen ja kulkee taakse, molemmat laitteet toimii. Kyllä tästä saa hyvän laitteen. Ei muuta kuin tarjousta peliin.